Mä teen soppaa taas tänään. Siinä on sipulia, purjosipulia, tuo on lehtikaalta, punaisia linssejä, pinaattia, pottua, porkkanaa ja tuolla keskellä on punaista ja vihreätä paprikkaa. No niin, nyt soppa on valmista. Mä tosiaan tein taas sitä soppaa päiväruoksi. Se vähän vaihtelee, että mitä mä paan siihen, mutta ne pääasiat on niinkö sipuli, pottu, porkkana ja linssit. Mutta sitten mä ruukaan panna, niin kuin nytkin panin, niitä muita aineita kanssa. Että mä en tiedä, monesko päivä tämä on. Mun pitää tarkistaa sitten sitä mun jonkunlaista, en mä tiedä, voiko se sanoa diettiä, no ehkä jonkunlainen. Mutta että vielä on mennyt ihan hyvin, että mutta en mä niin sillä hirveän tiukkaa, että jos joskus otan suklaapalan, niin kuin perjantaina illalla otin, niin mä sitten vaan jatkan, että ettei niin anna ajattele sitten, että no tämä meni mämmiksi, niin ja rupeaa sitten taas syömään ihan vaikka mitä miten vain. Niin. Mutta tosiaan perjantai-iltana niin mä otin sitä Fazerin sinistä suklaata niin yhden rivin, eikö se ole 4 palasta. Ja söin ne ja maistelin pikkusen chipsiä kanssa. Mutta muuten mä oon sitten jatkanut, että yritän syödä terveellisesti. Paljon vihanneksia, hedelmiä, marjoja. Ja mä tykkään piimästä, että joskus syön niin aamulla tai aamupäivällä piimää kanssa. Ja vissiin joka ilta sitten iltapalaksi oon ottanut piimää, johon mä paan auringonkukan siemeniä, pellavasiemeniä ja mantelia. Mä oon nyt viime päivinä kutonut pikkusen enemmän. Mä voin nopeasti näyttää tässä vähän se, mitä mä oon tehnyt. Ei se mitään erähäistä ole, mutta mä tein yhden pipon. Tässä pitää langat päätellä. Ja sitten se pitää se niinkö pitää olla käännettynä tollain sitten. Mutta tosiaan langat pitää päättää. Mutta muuten tämä valmis. Tämä oli hirveän helppo ja nopea tehdä. Mä kutoin tämän Adlibriksen sokki langasta. Mä voin katsoa, lyönkö mä sen paperin. Eli mä tein tuon pipon tämmöisestä langasta. Tämä on Adlibriksen sokki. 75% superwash villaa ja 25% polyamidia. Tuo väri on dusty pink. Ja yksi tämmönen 100 grammaa kerää riitti tähän pippoon ja sitä jäikin sitä lankaa. Mä oon tavallisesti kutonut siitä langasta töppösiä, mutta nyt mä halusin tehdä pipon. Mä koitan muistaa laittaa ohojen. Mä en muista, mikähän tämän Pearl Soho? Jotain semmoista siinä ohojeessa lukee. En mä muista, mutta mä koitan muistaa laittaa sen linkin tähän ohojeeseen. Se oli Ravelryssä ilmainen ohje. Ja tosiaan oli helppo tehdä. Mä kuttoin sen tämmöisillä pyöräpuikkoilla Magic Loop tekniikalla. Olikohan nämä 3,5 vissiin nämä? Joo, 3,5. Joo, että helppo. Mä en tiedä, jotenkin täällä kun mä päättelin täällä ylhäällä, niin mä en tiedä, menikö mulla varmaan jotenkin sekaisin, kun jossakin kohti tuntui, että ei oikein pidä paikkaansa. Mutta mulla varmaan oli mennyt sekaisin, mutta ei se mitään isua ollut, että se oli ihan kätevä. Nyt kamera tippuu. Kamera meinas ruveta tippumaan tuosta, kun mulla on tämä Canon, mikä G7, ja siinä on semmoinen pieni jalusta, tämä ehkä tuon kokoinen, mutta silloin se tulisi niin alhaalle, jos mä pääsen vaan pöydälle, niin mä oon pannut tähän
semmonen, se seisoo siis yhden metalli semmoisen kulhon päällä, mutta joo, että ei seiso niin hirveän varmasti säkert. Asia se meinaa ruveta tippumaan kuitenkin. Joo, mutta tämmönen piko on valmis. Ja sitten mä aloitin, kun mulla oli näitä lankoja, mitä mä aikaisemmin ostanut. Ja sitten mä en muista milloin mä ostin nämä. Mutta mä halusin kuitenkin tehdä luvikkalapaset. Kun mulla, kun mä koulussa, olisiko ollut 7. tai 8. luokalla käsityötunnilla, niin me saatiin kutua luvikkalapaset. Ja mulla on vieläkin jäljellä ja ne on mun parhaat lapaset. Ne on lämpimät ja ne silti niinkö hengittää. Että. Niin mä rupesin kuttoon, muista oliko se eilen, että tämä menee hirveän nopeasti tehdä nämä tämmöiset luvikkalapaset, kun no se lanka on tämmöistä, kun se lukee luvikka, se on järbusta, 100 grammaa on 60 metriä. Pure wool yarn. Tämä on siis villalankaa. Tätä paksua niin kuin, lankaa. Se oli tämmöisestä. Se näytti, mä ajattelin ensin, että miten se voi riittää niin kuin, lapaseen, vaan kyllä se varmaan riittää. Mulla on kaksi tuommoista vyyhtiä. Ja tämä ei ole kovin pitkästi enää jäljellä, kun pitää nyt. Mun pitää tarkistaa, että oliko se. Mä en muista, mikä se mitta oli, joka piti olla, niin pitää ruveta niin kuin, päättelemään täältä. Ja täältähän se oli, tämähän sitten niin kuin, käännetään, että se on tuolla. Ja sitten tuohon tulee semmoista niin kuin, eri välistä lankaa, laitetaan tuohon. Mutta nämä tulee varmaan pian toivottavasti valmiiksi. Joo, mä rupean tässä nyt tekemään mun iltapäivä smoothieta. Mä oon melkein joka päivä tehnyt jonkinlaisen smoothien. Mutta en ole pannut lehtikalta enää smoothien sen jälkeen, kun no, milloin se on nyt muutamia päiviä sitten, kun mä panin ja se ei ollut hyvä. Mä katson, mitä mä löydän siihen tänä päivänä. No mä pannan tällä kertaa avokadoa, mustikoita, banaania ja mangoa. No mangot ja mustikathan mulla oli pakasteessa. Ja no mangot on täynnä tommoista jäätä, mutta kyllä mä käytän ne kuitenkin. Se oli se loppu sitten. Että. No niin, smoothie on valmis. Tämän näköinen tuli. Sanha, onko se hyvä? On hyvä. Mä oon menossa kauppaan. Tuulee kovasti tänne. Niin mä panin vettä kans siihen smoothien. Mä en varmaan muistanut sanoa. Mutta panin vettä kans. Joo, sunnuntai. Huomenna tässä alkaa uusi viikko. Nyt alkaa olla ilta. Me ollaan syöty iltaruokaa jo ja pitää ruveta tässä iltahommia valmistaan huomista. Kiitos oikein paljon, kun katsoit ja nähdään taas toisella kerralla. Hei hei!